Kokkola työväestön kirja. Rata 4, Lotta Kemppinen, Helsingin Posti ja Koo. Rata 5, Kira Kruuti, Helsingin Pisari. Rata 6, Jonna Aaltola ja Asia Kosnaas. Rata 7, Iida Kalliolahti, Sinteo Iie. Rata 8, Iiris Peter Cees, Visko ja Viro. Alueessa nopeutu vauhtia, toki kyllä Lotta Kemppinen. Puolueen aika 8.14. Äänetyksen rataa 4.